Tänään tehdään tälle mun maastopyörälle niin keulan alajalkojen huolto. Morjesta. Maastopyörän keula vaatii aina silloin tällöin huolenpitoa. Kuinka usein se riippuu vähän valmistajasta, miten he ohjeistaa. Yleensä keulalle on annettu 2 huoltoväliä. Toinen on nimenomaan tämä, mitä me tänään tehdään tälle. Alajalkojen huolto, missä vaihdetaan öljyt, putsataan paikat. Ja sitten semmoinen isompi huolto, missä otetaan tämä ilmanruoto auki, vaimenin puoli auki ja laitetaan vähän niin kuin kaikki kuntoon. Tälle keulalle ei ole ilmoitettu kuin 1 huoltoväli, 125 tuntia tai kerta vuoteen pitäisi tehdä tämä kaikki. Mutta useilla keulalla on siinä 5-60 tunnin kohdalla juuri tämmöinen puoliväli öljynvaihtohuolto. Tätä keulaa ei ole huollettu niin usein kuin olisi pitänyt, mutta niin kannattaa tehdä, koska se, että on paikat puhtaat öljyt, niin se vaan ihan yksinkertaisesti lisää sen keulan käyttöikää. Tässä on vielä alkuperäiset muun muassa nämä liukuputkien tiivisteet, jonka takia mä ajattelin ne nyt vaihtaa tässä samalla vähän niin kuin ylimääräinen operaatio tähän pelkkään öljynvaihtoon nähden. Normaalisti kun sä teet tämän silloin kun pitää, niin ei tarvita mitään varaosia. Erikoistyökaluja, se on vähän siinä ja siinä. Katsotaan sitä mukaan kun tulee vastaan. Riippuu tietysti vähän myöskin keulatyypistä. Mutta tämä periaate on näissä kaikissa ilmakeuloissa sama. Tämä pystyy tekemään niin, että keula on pyörässä kiinni. Ajattelin tehdä sen nyt niin. Eli ensin otetaan jarruletkut, jarrusotalla irti, kiekko tietysti pois, että saadaan toi alajalka irtoon ja muutetaan vähän kiinnityspistettä tuohon telineeseen, niin me joudutaan nimittäin vähän kääntelemään tätä pyörää ja laitetaan vielä ohjaustanko paikalleen, jotta tämä sitten ei holtittomasti kääntyile tämä keula. Sitten vielä viimeinen vaihe potilaan valmistelussa, niin keulasta paineet pois, eli korkki auki ja tuolta venttiilistä painaa paineet pois. Teet se oikeastaan mitä hyvänsä, niin se on hyvä tapa. Jos siellä jokin paikka pettää, kaikki ei olekaan niin kuin pitäisi, niin ei ainakaan telo itteensä. Toinen tavoite voisi olla se, että ei tuhota mitään niin, etteikö sitä voisi enää korjata. Ja 3. tavoite sitten se, että mitä me oltiinkin tekemässä, niin onnistuisi ja lopputulos olisi parempi kuin lähtötilanne. Eli jos vaan tiedät, niin on syytä pistää ylös itselleen, kuinka paljon siellä on ollut paineita. Samoin tästä vaimennuspuolesta, että kuinka monta napsua se on ollut kierrettynä. Kiertää se nyt täysin auki ja otetaan tämä nuppi pois. Se on ensimmäinen vaihe tässä meidän purkuhommassa. Kahden millin kuusiokololla lähtee tämä nuppi. Tässä vaiheessa on hyvä idea, vaikka pyörä on pesty, luonnollisesti ennen hommaa ryhtymistä, niin putsata paikat, koska täältä sitten äkkiä me saadaan jotain hiekkaa, töhnää, muuta menemään tuonne sisuskaluihin, mikä on erittäin haitallista siellä. Eli putsataan meidän potilas hyvin. Ja täällä putkien päissähän on nyt nämä 10 millin mutterit, jotka me seuraavaksi aukaistaan, mikä tarkoittaa sitä, että sieltä alkaa tulee öljyä pois. Eli seuraava valmisteleva toimenpide on, että pistetään tämmöinen öljykippo tänne alle. Ja toinen havainto, että tämän toisen mutterin päässä on tämä meidän säätökara, tuo vaimennusvivun kara. Eli me ruvetaan lyömään niihin pultinpäihin, jotta me saadaan tätä alajalkaa pois, niin tuo kara täytyy huomioida, ettei hajoteta sitä. Eli ensiksi mutterit auki. Eli seuraavaksi meidän pitäisi saada vähän iskoa tähän pultin päähän, jotta se, joka on tuossa mekanismissa, niin irtoisi tästä meidän alajalkasysteemistä. Tuohon ei viiti tuohon kierrepäähän suoraan lyödä. Siispä otan käyttöön tämmöisen puisen hellävaraisen työkalun, jos on reikä, jonka mä pujotan tuon tapin päähän, niin sitä kautta kun antaa sitä laakia, niin se on vähän hellävaraisempi. Sitten välillä toiseen pultin päähän. Tämä on siis yksi niistä vaiheista, johon on olemassa erikoistyökalu, joka kierretään tuohon kierteeseen ja se kestää lyöntiä. Mutta kun se maksaa yli 50, niin mennään tällä. No. Tämä öljy pysyy ehkä parhaiten hallinnassa, kun siinä äskeisessä vaiheessa olisi pitänyt vielä näitä putkeja niin kuin nurjapäin kallellaan. Ja vasta tässä vaiheessa, kun haluaa sitä öljyä tulevan, niin kääntää näin päin vinoon, mutta tässä me nyt ollaan.
valuttelemassa. Seuraavaksi me sitten vaan vedetään nämä alajalat irti ja sieltä edelleen tulee sitä öljyä, että kannattaa olla sellainen varovainen. Eli jos sulla ei ole uutta tiivistesatsia, niin nämä tiivisteet, mitkä oli tuo muttereiden alla, ne pitää pistää sitten takaisin kasatessa, mutta mulla on nyt ne tuossa kaikki. Sitten vähän putsataan paikkoja. Liukuputket, nämä on kallisarvoiset, näitä ei saa naarmuttaa eikä liata. Ja sitten nämä alajalat. Nämähän tietysti täytyy nyt putsata sisältä. Ja jos mä en olisi vaihtamassa näitä tiivisteitä, niin mä ottaisin täältä vaan nämä tämmöiset vaahtomuoviset renkaat pois, jotka voitelee noita liukuputkia. Mutta nyt tällä kertaa mä otan sitten pois myöskin nämä kumitiivisteet tästä päältä. Ja siinä onkin nyt yksi pikkuinen probleema, nimittäin juuri samanlaisia tiivisteitä kuin tässä on, niin ei enää valmisteta. Näiden pitäisi muuten sopia näiden uusienkin, mutta kun tässä on tämmöinen hyllytaka, tämmöinen huuli, mikä ottaa sitten tähän putken päähän kiinni, niin tässä uudessa ei ole. Niin täytyy olla tarkkana, että kuinka syvälle se menee, jotta sitten se vaahtomuovirengas mahtuu tuohon tän alle sopusasti ja pysyy paikallaan. Eli jos sulla ei ole näitä kumiosia uusia, niin älä ota niitä pois. Puhdistat vaan ja voitelet, mutta mä nyt tällä kertaa otan tämmöisellä vanhalla rengasraudalla. Tärkeintä on, että liukuputkea ei naarmuteta. Ja sitten toinen puoli. No. On kyllä ihan kuiva koppura. Tämä ei ole kyllä tehnyt hommiaan enää vähän aikaa. Voi sentä. Eli jos sä käytät nämä uudestaan, eikä sulla ole uusia, niin puhdistat nämä. Nämäkin on ihan ne, että nämä vois käyttää uudestaan, kun vaan puhdistaa. Ne pitää siis kyllästää liuotinaineella, painella imupaperiin ja sitä kautta saada ne takaisin näyttää täältä, miltä tämä uusi rengas näyttää. Sitten vaan puhdistetaan nämä putket sisältä ja varotaan eritoten naarmuttamasta, joten mulla on tässä tämmöinen hieno itse kehittämäni puinen työkalu, johon mä pujotan paperipyyhkeen, käärin sen siihen ympärille ja alkoholispreitä putkeen ja sillä puhdistetaan kaikki öljyt ja epäpuhtaudet sieltä sitten pois. Tähän on vaan kukin itse kehittää parhaan konstin, minkä keksii, mutta tällä tämä nyt koko lailla lähtee ja sen verran näytti olevan öljyinen, että pistetään toiseen uusi. Ja sitten se vaan katsoo, että kaikki tulee puhtaaksi, eli kun sieltä ei enää mitään tule, niin sitten voidaan siirtyä seuraavaan vaiheeseen. Itse asiassa tässä vaiheessa voisikin olla hyvä laittaa nämä sipulirenkaat marinoitumaan, eli nämä vaahtomuovit, mitkä meinaat sitten laittaa, oli ne sitten putsatut vanhat tai tällaiset uudet, niin siihen öljyyn, mitä sinne keulaan tulee, niin pistää erilliseen kippuun, kaataa öljyä päälle ja antaa niiden muhia ja imeytyä vähän aikaa. Sitten kun meillä on paikat putsattu, niin ruvetaan laittamaan kamoja takaisin kasaan. Ja tässä tapauksessa, kun meillä on ne kumitiivisteet tästä pois, niin me laitetaan ne sipulirenkaat, eli ne vaahtomuovit, öljyiset vaahtomuovit tänne ihan ensimmäiseksi pohjalle. Jos sä et ottanut niitä kumitiivisteitä pois, niin sitten sä joudut ikään kuin vähän taiteileen pujottaa ne sinne omaan kolonsa tuonne tiivisteen alle. Mutta nyt kun meillä on näin päin tää, niin laitetaan nämä nyt tänne ensin. Ja koska nämä meidän uudet kumiosat nyt on ilman sitä huullosta, mikä noissa alkuperäisissä on ollut, niin tällä kertaa mä investoin erikoistyökaluun, jolla toi tiiviste on tarkoitus pistää paikalleen. Tämä on ihan tämmöinen umpinainen naalainen möhkäle, 30 € maksoi tämäkin. Mutta jos sillä saa sen tiivisteen ikään kuin suoraan paremmin paikalleen, niin ehkä se on sitä hintansa väärti. Eli voidellaan nämä nyt ensin, jotta nämä asettuisi helposti paikalleen, niin pistetään sisäpuolellekin jo, niin saadaan tuo työkalumme pois siitä sitten. Oho, nyt meni vähän reilusti. Kokeillaan, jos tuo
jousen ottaa, niin se ei sitten jää tuohon työkaluun kiittää kumiin niin helposti. Sitten kun se pohjaa, niin sen pitäisi olla niin kuin paikallaan. Jep, sitten toinen. Olisi ollut kyllä hankala saada paikalleen suoraan ilman mokomaa työkalua, että myönnetään, oli kyllä paikallaan. Sitten ei unohdeta näitä jousia, jotka sitten painaa sen tiivisteen loppuakin. Sitten siihen meidän liukuputkeen. Sitten ennen kuin ruvetaan paikalleen sovittaa, niin varmistetaan vielä, että tuolla on tarpeeksi liukkaat pinnat, ettei tuo meidän työkalu vienyt rasvoja pois mennessään, niin täällä stevojen sisäpinnalla, jotta voidaan pujottaa tästä paikalleen pyörä. Tässähän on muuten tässä keulan kyljessä niin tämmöinen numerokoodi, mikä kun syöttää Foxin sivulle, niin sieltä saa tiedot, mikä keula on kyseessä tarkalleen ja sitä kautta esimerkiksi öljytilavuudet, mitä mihinkäkin jalkaan pannaan ja mitä öljyä pannaan. Erittäin tärkeää, että sinne pistetään just sitä oikeaa ainetta, jotta se keula toimii kuten pitää ja ilmapuolelle taas omat aineensa. Niin kannattaa katsoa aina tietoa valmistajan sivulta. Sitten on aika tärkeä varovainen työvaihe pujottaa tämä alaputket sillä lailla paikalleen, että nämä tiivisteet sun muut mikään ei mene ryppyyn. Eli pikkuhiljaa kerrassaan vuoron perään kumpaakin putkea yrittää saada etenemään ja katsoa, että menee oikein päin, ettei tule mikään triaklekeula. Eli nämä levyjarrun kiinnikkeet on täällä ilmajousen puolella. Taas noin vie pois. Nyt pyöräytetään nämä jouset takaisin paikalleen, jos saadaan. Eli nyt kun me ruvetaan laittaa öljyä tänne torviin, niin käännetään tätä pyörää sen verran, että se öljy pysyy siellä. Eli ota selvää, mitä öljyä se haarukka syö. Foxiin yleensä menee tämä 20 VT Gold, mutta varmista silti. Kuten myöskin se määrä, tähän haarukkaan menee 30 ml kumpaankin jalkaan. Eli nyt meillä on siellä öljyt sisässä, niin sitten painetaan nämä alajalat loppuakin paikalleen siten, että saataisiin sieltä noin mekanismit tulee täältä pultinreiistä lävitte. Tämä toinen näköjään vaatii pientä suostuttelua. Noin. Sitten voidaan laittaa nämä uudet aluslevyt, jotka tuli tuossa tiivistepaketissa. Ja sitten mutterit päähän. Ja näiden kiristys on sitten kanssa aika tarkka. 5-7 Newtonmetriä, mikä tarkoittaa sitä, että me tehdään se momenttiavaimella. Nyt se menee momenttiin. Noin. Sitten laitetaan tää reboundisäätö takaisin. Sitten vaan laitetaan säädöt ennalleen ja pyörä kokoon, että saadaan paine keulaan. On kyllä niin rasvassa kaikki paikat, että putsataan vielä ennen kuin ruvetaan jarruosiin koskee. Ettei tule mitään saastumista siinä jarrujen kanssa. Isopropanoolispray on siis tämä aine. Sitten vaan keulaa käyttämään, että paineet tasaantuu kammiossa, mutta muuten tähän oli tässä. Kiitos kun katsoit videon. Pistä ihmeessä kanavatilaukseen ja näet sitten taas mitä keksitään ensi viikolla. Moi moi! Tämän kokoisessa remontissa täytyy jäädä jotain osia ylittekin, eli tämä kumirengas, joka on vanha ehjä, toimii ihan hyvin tässä. Toi säkin mittarengas, niin olisi tullut tuossa tiivisteessä uusi näköjään.